sä oot Asterria. Mä en tiedä, mä en saa tuota kameraa oikein hyvin, mutta mä ajattelin kuvata, että tällä kertaa mennäänkin tien päällä ja ajetaan isoa viljakuormaa tuonne Vaasamaan päin. Mä nostan tuota kameraa sitten, kun mä kiertitsikään. Sitten on vähän tällaista kiireellistä, kun mä oon tähän varhain aamulla ja täällä on työruuhkaa Vaasamaan päin mennä. Tää on työruuhkaa. Hyvä, kun mä kiertitsin tuon kameraa. Niin vittu. Oli tuo kamera. No niin just. Mä nostan sen, kun päästään tämän mäki yle. Jos ja kun päästään. Jos ei tuosta mä traktori jaksaa vetsissä. On niin saakelin iso kuorma. Periaatteessa liian iso kärry tälle traktorille. Tää M120 heppainen vaan, niin vauhti vähän. Kuulitte äänestä, kun vauhti loppuu. Ei lopu silti, mutta onneksi mäki loppuu. Tää on kyllä vauhti pieni, niin rupeaa pomputtamaan. Oipa. Kysyn nyt kamera sitten siinä, että traktorilla on pomputtu. Voi näyttää tuota kuormaa nyt sitten taakse, takaa. Olisi huono idea tätä kuvalle. Mä ootan, että se ei teitä haittaa. Mä nyt voin ainakin tässä jotakin lörpötellä. Lörpötellä tästä teille samalla. Eli mulla ei tuu tänäänkään videoa YouTubeen. Nyt on tällainen sadekeli ja vittu kun menee hienoja autoja. Katsotaan tuo aurinko. Ja näettekö. Niin. Täällä sitä mennään. Täällä on sumu aika hitosti ja aita yksimällä kamerakaaru tai kännykkä, se on tosiaan Nokia N8, niin täällä on ihan hyvä kuvailla muuten, mutta pitäis saada joku matkajalusta ja mä haluan tällä näkyä jotenkin kuvailla. Tämä track iskeminen tulee jotenkin erillään, ei säily. Lähdettiin oikeastaan melkein yhtä aikaa. Viedään kahdella traktorilla, niin silloin se just toinen traktori, millä mä edelliset videossa kuvasin, se menee viittä keskellä, se on tieliikenneversio. Tämä ei mene mistarin mukaan kuin 4.3 ja se on oikeasti joku 4.1 kun ne GPS. Aha, kamera meni, kännykkä meni, antaa keulia. Nyt tullaan töissä seuraavan kautta. Ei. No, mutta vittu. Joo. En tiedä taas mihinkä se kuvaa, mutta se käännä sitten kun taas kerkeä. Vittu! Mä kerkeän tyksiä, mä oon tarkkana. Mä oon tarkkana kuin porkkana, jos se on porkkana. Ei, vittu. Te saatte osaa näkemästä varmaan kovin suurta mielihyvää. Mutta mä tosiaan nostan sen taas siitä, kun mä kerkeän. Tavarakuniiri. Jaa, täällä mennään tällään. Joku 200 takas. Minkähän se haluaa. Se menee varmaan terveyskeskuksen. Mennään Isonkyrön keskustan kohdassa tällä hetkellä. Vittu, kysy. No joo, siinä ne on vielä huonompi. Varmaan vielä huonompi kuva. Nostaa sen kyllä. Tää nyt vaan jaksaa. Mä ennäkin, täällä on hyvin vitusti ruuhka, että mä riittän, että on ollut parempi, kun mä en ole ollenkaan ruvennut tässä, että on käyty isoon tyreen. Sitten, saapasta. Niin nyt. Tällä hetkellä ei kukaan pääse ohi. Ohi jo. Niin, ei tarvitse peliä näitä, kun pääse ohi. Kyllä on paljon. Mutta teen tällaisen videon, että täällä taas mennään. Että tässä on yksi syy, minkä takia en tänään kuvaa pelivideota.
kuormat. Olisihan nämä parempi olla jollakin rekkakuskilla käytetään nämä viljakuormat. Ja nyt on tällainen sadepäivä, niin miksei näitä nyt itsekin ajan ja saa hyvässä ajoa. Älä vittu, älä kaadu. Älä kaadu. Mitenkään mulle tulee N8, joka on javus. Mikä mä jäin? Niin, olis ollut parempi kumminkin kuormurilla nämä ajattaa, mutta ja nopeampaa. Mutta mitä tänne ajaa, kun ei tänne itse muutakaan olis periaatteessa tehnyt. Mistä olis palkkaa saanut. Niin kyllähän näitä nyt tässä ajaa rakkorilla, niin sadepäivä, niin kun ei pelkoa. Tältä jaksolta, eli tältä videolta on tässä. Sori kun kamera ei oikein ollut hyvässä asennossa. Ollenkaan. Mä yritin kumminkin. Mä asun varmaan 10 euroa, vaikka mä ei ole tuloa. Mutta ei vittu mikään mäkin tuloa. Mutta ensi jakso on se. Moikka, moi, moi. Sitä kuormaa näyttää. Tähän näytetään vähän mun näkökulmasta matkaa ja siellä vähän kuormaa. En tiedä näettekö, mä en kerkeä katsoa sinne pahemmin. Se on aika hemmetin iso kerry, jos näin jo olisi jarruja, niin onko siellä lastia joku mitä siellä on? No ihan vitusti tälle traktorille. No on 16 mottiset kärryt, 16 kuutioa. Joku voi siitä laskea, siellä on painava vehnäkuorma, niin... Mut jees, katsotaan ensi jaksossa tosiaan, se on moikka, moi, moi!